No niin, moi! Se on OlaviVlogaaPelailee, moi! Ja hei, tosiaan, tänäänkään ei tule mitään erikoisempaa videota, mutta tuolla näette Saamikapen logo. Kyllä, mutta hei, jos tykkäätte videota ja olette uusia, niin muuttakaa kanavaa tilaukseen sekä ennen kaikkea jakakaa kanavaa eteenpäin. Sillä, kuten jo video-otsikolla näette, niin kyllä iso juttu oli tulossa. Tuossa joulukuussa on tulossa melkoisen isoa juttua ja tämän kuun lopussa. Ehkä menee ensi kuun puolelle, mutta tosiaan iso juttu oli tulossa. Mä voin niitä joulukuusta sen verran kertoa, että mä oon tekemässä semmoista joulukalenterisarjaa, että mä tosiaan teen joulukalenterisarjan 24 päivän ajan. Ja niin, elikkä toivottavasti sitten katso näitä joulukalenterisarjaa. Siinä meikäläinen avoittaa jo oikeastaan jo kuvaukset jo hyvissä ajoin, että saan kaikki kuvattua. Mutta joo, ja sitten joulukuun, eikä tämä ensi kuun alkuun, niin arvakaapa mikä juttu on tulossa. Heittäkää veikkauksia alas. Katsotaan arvaako kukaan, mikä juttu on tulossa tämän kuun lopussa viiva ensi kuun puolella. Katsotaan arvaako kukaan sekä heittäkää alas. Se joka arvaa saa papukaijan merkin. No ei, mä kommentoin sen kommenttiin. Kuka arvaa oikean aiheen, mitä tapahtuu. Mutta iso juttu oli tulos. Boom, saka boom. Ja joo, mitäs tässä oikeastaan sen kummempaa, että ja tosiaan videoehdotuksia saatte laittaa. Mutta joo, kans alas kommenttiin. Mutta eikä meillä oikeastaan sen kummempaa tässä, että ensi viikolla varmaan tulossa NL-video sekä Minecraft-video, en tiedä. Mutta joo, eikä mä oikeastaan sen kummempaa, että tosiaan muista ennen kaikkea jakaa kanavaa eteenpäin, sillä jos on uusi täällä, eli muista jakaa, kyllä muista jakaa kanavaa eteenpäin, sillä koitetaan saada tämän kuun loppuun mennessä vaikka 3000 tilaajaa, no ei, 2000 tilaajaa. Se on aika huikeeta, mutta joo, tosiaan se vaatii enää joku 376 tilaajaa, joten eikä me siihen pystytä, eli muista jakaa kanavaa eteenpäin. Mutta joo, enkä mä oikeastaan sen kummempaa, että tämmönen video tällä kertaa ja tosiaan edelleen tykkää video ja tilaa kanava. Se olisi mun puolesta ensi video. Paina jompaa kumpaa. Paina nyt jompaa kumpaa. Mutta joo, se olisi tosiaan ensi video. Moi moi!